No niin, mulla on tässä tämmönen, mikä on ollut katsomislistalla jo helvetin kauan, siis varmaan niin kuin viime kesästä lähtien. Eli Wishmaster Collection, tässä on 4 Wishmaster-elokuvaa sitten. Eli ykkönen, kakkonen, kolmonen ja nelonen. Jep. Ja mä en ollut nähnyt kuin Wishmaster ykkösen, sehän oli semmoinen videohitti täällä Suomessakin kyllä, ja oliko sä nähnyt näistä? Olin, siis ykkösen mä olin nähnyt. Niin, mutta et ole näitä jatkossa. En ole nähnyt niitä muita ja sitten. Mutta onneksi tulit sitten jeesaamaan meikäläistä tässä projektissa. Tääkin saatiin vihdoin sitten niin kuin alta pois tämä Wishmaster. Sillä nyt ollaan sitten aloitettu tästä ykkösestä katsomaan näitä. Ja eli ensimmäinen Wishmasteri tuli 97 vuonna ja sen on ohjannut Robert Kurtzman, kun se oli. Joo, eli semmoinen erikoisefektimies. Kattelin, että miehellä oli erikoisefektiä 160 leffaa. Joo, siis sehän on siis tästä erikoistehosta firma Robert KNB, se on niin, Kurtzman, Nikotero ja sitten toi Howard Berger, eli ne on tämmöisiä erikoistehostetyyppejä, ne on ihan 80-luvulta lähtien tehnyt erikoistehostet, ja sitten 90-luvulla ne perusti sen KNB-firman sitten, ja on tehnyt helvetin moneen leffaan, ja muun muassa niin. Hämärästä aamunkoittoon on yksi heidän teoksia. Mutta tämä on ilmeisesti ainoa Robert Kurtzmanin sitten ohjaama elokuva. Joo, ja mä muistan kyllä, kun tämä tuli. Niin Wes Craven nimellä hän tätä silloin ratsastettiin. Ja tämä oli just tämä collection juttu oli silloin se, millä tämä on vähän myöhemmin tullut, mutta Wes Craven on tuottanut tämä elokuva. Mm. Jos ihmettelet, miksi se lukee Wes Craven tuossa Future-filmin DVD. Mutta anyway, tämä kertoo, tämä on tämmöinen vähän niin kuin Freddy Krueger-tyylinen homma. Eli semmoinen vanha henki, Jin, semmoinen, tiedätkö, mikä toteuttaa ihmisten toiveita sitten. Niin, ja se alkaa semmoisella avauskohtauksella. Muinaisessa Persiassa, missä helvetisti kuolee jengiä ja pahuus on saatu pulloon takaisin sitten. Mutta sitten tarina siirtyykin nykyaikaan, missä semmoinen patsa sitten känniläisäijä tiputtaa patsaan niin nosturilla. Niin, ja sitten kun se oli, eikö se ollut paketoitu semmoisen timantin sisään? Joo, se niin se nosturi tippuu se patsas ja siihen patsaan sisään on semmoinen timantti, minkä semmoinen muija sitten saa haltuunsa. Ei kun siis semmoinen äijä varastaa sen ekaan ja sitten. Mutta se päätyy sen muijan käsiin ja se muija tutkii sitä ja blin, siellä onkin sitten tämä paha henki sitten. Ja se, joka sen sieltä timantista löytää, saa niin sanotusti 3 toivetta. Mm. Ja sitten se lähtee sitä mimmiä metsästä, että hei, sun pitää nyt nämä 3 toivetta toivoa. Niin, koska jos ne 3 toivetta se saa päästä toteuttamaan tämä pahis, niin sitten aukeaa ilmeisesti portit helvettiin. Niin, tai jokin tässä niin kuin annettiin ymmärtää, että maailmat kohtaa tai jotain. Niin, että niitä tulee semmoinen uusi sitten maailmanvalloitus sitten näissä samoista pahojen henkien armeista. Mutta siis okei, mutta sitä ennen kuin se saatua tämän muijan käsiinsä, niin isolla ja muitakin ihmisiä pääsee. Joo, siis se on semmoinen läpijuoksu sen kaupungin, niin. Missä löytää sen mimmin. Niin, eli muut ihmiset toteuttaa näitä toiveita, siis tämä saa toteuttaa toiveita. Ja siinä on ideana se, että aina kun se toteuttaa sen toiveen, niin se ei oikein käy sillä lailla, mitä on odotettavista, niin. Vaan se aina jotenkin niin kuin hassulla tavalla kuolee sitten tämä toivoja. Joo, ja sitten loput varmaan jo arvaatte, miten tuossa käy. Eli se mimmi sitten löytyy. Sitten tulee semmoinen eräänlainen pikku siinä loppukorea, hän oli siinä, hän oli se. Tässä on muuten vitu hyvää korea, se kyllä täytyy kyllä sanoa. Tämä nyt juoni ei ole mistään kauhean niin kuin monimutkainen eikä niin kuin mitenkään erikoinen, mutta niin kuin, siis, tässä niin kuin selvästi huokuu tämmöinen niin kuin rakkaus näitä erikoistehosteita kohtaan. Tämä, niin kuin sanottu, niin tämä on justiin ainoa tämä Robert Kurtzmanin ohjelma elokuva, ja se on se efekti äijä. Mm. Ja tässä on selvästi niin kuin panostettu niin kuin tosi paljon näihin praktikaalisiin ja mielikuvituksellisiin efekteihin. Et sä et kiinnitä loppujen lopuksi tuohon niin kuin juoneen varsinaisesti mitään huomioon, vaan tekosyy päästä seuraavan kohtauksen, missä sitten tehdään helvetin hienoa practical effectia. Joo, tosi nopeasti tulee aina seuraava kohtaus. Tämä on selvästi rakennettu tämä tarina näiden erilaisten special effects gimmickien ympärille. Että tässä mennään kovaa tahtia. Siis varmaan, ei varmaan 5 minuuttia kerkeä kuluun tässä elokuvassa. Että seuraava uhri tulee. Niin, seuraava uhri tulee. Se kiinnostaa sillä mielessä, että kun sä katsot tätä, niin sä et ikinä oikein tiedä, että mitä odottaa. Niin. Että se on tämä elokuva. Suola. Niin, ja sitten se, että se tappaa aina eri tavalla. Niin, just se, että sä et oikein tiedetä, mitä odottaa. Mm. Ja lisäksi sitten, että tässä on paljon niin kuin cameo-rooleja.
Oh, joo. Robert Englund. Robert Englund, sitten on toi... Tobe Hooper. Ei Tobe Hooper, vaan siis toi... Det Raimin. Niin, Det Raimin. Kane Hodder. Tom Savini. Joo. Joo. Siis niinku Tom Savini oli kyllä niin... Vittu, se oli niin nopea. Se oli oikeasti joku semmoinen... Max 5 sekunnin kohtaus, missä se niinku pyörii siinä. Mutta... Sitten on se äijä tuosta Fantasp-sarjasta. Reggie Bannister on siinä, näyttelee apteekkari, joka sitten saa pikasyövän ja syöpäkasvaimia tulee sen päälle. Ja siellä lopussa, siinä niinku alussa on hyvä niinku erikoistehosten niinku joukkomurha, ja missä niinku luuranko tulee äijän sisältä. Joo, se oli vitu. Se jäi mieleen. Ja sitten niinku siellä lopussa, sitten, missä tämmöisessä taidegalleriassa nämä monsterit hyökkää. Eli siellä on semmoisia niinku patsa, mikä joo. lähtee tappaan. Ne pisti sitten porukkaa lihoikseen. Joo, ja sitten nuijalla lyödään naama tohjoksi ja mitä kaikkea. Niin kuin, tässä on vähän niin kuin semmoinen niin kuin, runsauden sarvi erilaisia niin kuin mielikuvituksia, efektejä kyllä. Ja tämähän tehtiin mitä? $5 miljoonan budjetti. Joo. Ja teki takaisin 15. Mm. Mutta siis huomaa siitä, että niin kuin, aika pieni budjetti, mutta niin kuin, tämä on niin kuin pistetty se budjetti oikeisiin asioihin, eli siis tähän tämän Andrei Divoffin maskeerausefektiin, siis tähän puvustukseen ja myöskin sitten näihin praktikaaleihin efekteihin, mitä tässä on. Ja täytyy kyllä sanoa, että siis niin kuin toi Divoffi oli kyllä, se, vittu, siinä on kyllä jotain semmoista ihan käsittämätöntä karismaa siinä äijässä, sillä on ääni, olemus. Ja kaikki tommonen, se on oikeasti tosi uhkaavan ollut. Mä en monta äijää Hollywoodista keksi, joka hänet voisi tuossa omassa kategoriassa piestä. What is your wishes? Se, joo, se ärisee sillä. Ja siis sekä ehdottomasti kantaa tätä elokuvaa. Että niin kuin, voisi ehkä kuvitella, vaikka tässä on tätä efektejä tosi paljon, tämä etenee nopeasti, mutta jos se olisi joku huonompi tyyppi, niin tämä ei varttamatta niin nousisi näin korkeillekin. Sitten, niin kuin, että, niin kuin, joo. Ja siis muutenkin täytyy sanoa, että tämä ykkönen on kästätty hyvin. Etenkin noiden sivuosien puolelta niin kuin se on todella hyvin kästätty. Että... Mä en nyt oikein sitten tästä pääosa muijasta, se ei ollut kauhean kiinnostava tässä. Että joku TV-näyttelijä se oli. Mutta kaikki muu, mitä siinä ympärillä tapahtui, niin se oli just, että mitähän tulee se, kuka hän seuraavaksi näyttelee tuossa noin. Ja... niin. Ja miten se kuolee sitten, joo. Se, tämä on niin kuin yhden idean elokuva, mutta niin kuin, tämä on sellaisena ihan ok. Okei, vielä niin kuin miinuksella pitää sanoa, että siis on pari tosi käppästä tietokoneefektejä. Varsinkin kun Kane Hodder kuolee. Joo, niin kun se meni palasiksi. Olisi voinut kuvitella, että niin kuin Kane Hodder olisi varattu joku kunnon praktikaaliefekti, mutta ei sentään sitten. Olisi mennyt kunnolla läpi, kun sehän sanoi, että tuut läpi, tuu mun ruumini läpi, niin sen mä kyllä haluan nähdä. Selvää. Olisi tullut vaan nyrkiteillä läpi sieltä. Suoraan perseestä sisään ja sitten suusta ulos tai jotain semmoista. Mm. Mutta joo, se on semmoinen ihan viihdyttävä blast from the past. Mä muistan, että tämä oli iso juttu silloin, kun se tuli, että niin kuin about kaikki oli nähnyt ja varmaan sinäkin siellä olet nähnyt siellä tuota kameran toisella puolella. Mitä sä annat tälle arvosanaksi? Mä annan tälle 3,5 tähteä ja reippaat sellaiset, että nelosessakin käytiin, mutta pitää kyllä muistaa, että tämän tyylisiä leffoja on parempiakin, että tämähän on kumartaa siis tosi, tosi paljon tuohon 80-lukuun päin ja etenkin näihin practical effecteihin, minkä varassa tämä sitten loppujen lopuksi kuitenkin aika pitkälti pyörii. Mutta täytyy sanoa, että ne on oikeasti niin vitu hyviä. Mm. Ja sitten se, no, juoni oli mikä oli, mutta kyllä mä taas tykkäsin sitä hengestä, mikä tuossa leffassa oli. Siis semmoinen reipas semmoinen, niin kuin, reipas meininki koko ajan kyllä. Ja sitten kun se oli just niin kuin kohtaus, että ei tämä jatkaa tuosta, toi jatkaa tuosta, toi. Ja enemmän vähemmän kulttihaamoja sitten täynnä. Jep, reippaasti etenemä elokuva. Mä annan myös 3,5 tähteä ihan siitä, että niin kuin Andrei Divoff, hyvät efektit ja hyvä tahti. Kyllä. That's it. Sitten tuli Wishmaster 2, Evil Never Dies, pari vuotta myöhemmin, ja molemmille tämä oli tosiaan eka kerta, kun katsottiin, ja tämähän jatkaa suoraan siitä, mihin ykkönen jää. Siinä on niin kuin pari semmoista katurosvoa, mikä tulee ryöstään sen taidegalleriin, ja siellä menee paskaksi tämä patsas, mihin se oli lukittu se timantti. Niin. Ja eiköhän sieltä taas tuu sitten, Andre Divos sitten pääsee sinne riehumaan sitten tällä djinninä, vai mikä se sanottiin se nimikin, se joku demontti. Joku semmoinen. Tämä oli joo venäläisiä täällä täällä. Joo, mutta tässä on semmoinen twisti tähän tarinaan, että tässä tämä djinni sitten haluaakin, tahalteen haluaa päätyä vankilaan sitten, että
Ilmeisesti sen niin kuin tavoite tässä elokuussa on kerätä 800 sielua, jotta jotain. Mm. En mä tiedä, koska siltikin tässä on se, että se, joka alun perin löysi sen, niin se tarvii saada se 3 toivetta. Mä en tiedä, mitä se niillä sieluilla tekee sitten. En mä tiedä. Mutta tässä oli niin paljon aukkoja, vittu, niin, että mä siis niin kuin vähän niin kuin all over the place. Tämä oli ohjannut Jack Shoulder, joka on ohjannut muun muassa Alone in the Darkin ja Freddy Kakkosen. Mm. Ja olikin vähän suuri pettymys kyllä nähdä sitten, että Jack Shoulder ei ollut saanut tätä elokuvaa toimia. Tämä oli kuitenkin tehty puolet sillä budjetilla, mitä tämä ensimmäinen oli tehty, että se on ehkä ymmärrettävää siinä vaiheessa. Mutta niin kuin ehkä se niin kuin hauskin idea, mikä tässä on justiin se, että tämä Andre Dibuh esittämä tämä Wishmaster joutuu vankilaan tosiaan. Siellä se alkaa niin kuin sana kiertää, että tämä jätkä pystyy tekemään toiveita. Sitten siinä on se yksi äijä, mikä toivoo, että mä toivon, että mun satana asiana jää. Go fuck yourself. Se vittu, go fuck yourself. että niin kuin, ja sitä kirjaimisesti tapahtuu niin, että se jalat kääntyy ja sitten se rupeaa nussiin itseensä perseeseen. Se nussi itseensä omalla kikkelillä perseeseen. Niin kuin, se on hyvin viitteellisesti esitetty, mutta hauska idea. Ja siis niin kuin, siinä kohtaa tuntuu, että okei, hei, jos tämä menee tähän suuntaan, niin tämä voi olla hauska, että niin kuin Wishmaster on vankilassa, niin kuin koko periaatteessa omaa niin kuin jengiä niin, siellä niin, ja toteuttaa toiveita, mutta ei se sitten niin kuin oikeastaan ole sitä. Tämä elokuva keskittyy ihan liikaa tähän muijaan sitten ja sitten sen pappikaveriin. Joo, ja sitten alkaa tulla näitä uskonnollisia elementtejä, että käydään hakemassa vähän semmoista ylempi kirjaa ja sieltä haetaan vähän loruja ja tämmöisiä. Ei, siis toi on niinku vittu niin nähty tämmöinen, niinku tämmöinen vähän niinku manaaja. Joo. Niinku vittu, tää ei niinku, ja siis tää etenee vittu satana etanavauhdilla sitten verrattuna tähän ensimmäiseen. Niin siis siinä vaiheessa, kun se tapaa sen, kun se asianajaja nussii sitten itsensä perseensä siinä, niin se on niinku se viimeisin kohta. Siinä joku taitekohta tulee sitten sen jälkeen siinä. Sitten siinä on niinku päitetty, että niinku, joo, ei me tehdäkään tästä. Niin tehdään tämmöinen vähän perinteisempikin tästä sitten. Ja sitten siellä oli niin uskomattomia kohtauksia, silleen niin kuin, että miten vitussa niin kuin, tämä hahmo on yhtäkkiä pompannut, teleporttautunut tuohon, niin kuin, täysin selittämättömiä kohtauksia. Ne niin kuin keskustelee ensin, että missähän vitussa se oikein on, miten me löydetään. Niin. Sitten seuraavassa kohtauksessa se tulee sinne, missä tämä on tämä Wishmaster. Niin. Ja sitten tässä oli Tiny Listeri, oli vankilan niin kuin johtaja. Joo. Mutta siitä ei saatu mitään mielenkiintoista irti. Sekin kun se kuolee, niin sekin jää näyttämättä. Niin kuin, vittu, se on ainoa niin kuin, vittu kiinnostava hahmo. Andre Dibuhin lisäksi niin oli siinä. Niin, sitä ei näytetty. Mm. Ja sitten ihan vittu huonoja efektejä. On, mutta siis lopussa oli pari. Niin. Se korttikohtaus, missä ne kortit lävisti sen yhä näijän ja sitten ne torakat söi se naama. Niin. Mutta muuten oli ihan vitun paskoja tietokoneefektejä. Just semmosia niin kun, teetkö, halvalla tehtyjä 90-luvun tietokoneefektejä. Paskaa läppää. Kaikki oli siis paskaa. Siinä oli semmoinen vanha mummo, joka rupesi paskantaa kolikoita. niin <kun. laughs> ja siinä tehtiin semmoista, tiedätkö, semmoista niin kuin vittu, niin halpaa huuma. Joo. Kuuluu pieniä. Niin, se mummu kasinolla rupeaa paskantamaan kolikoita, kun se sanoi, että nyt joo, sä voitit koko potin tai jotain, kun se toteutti sen toiveen. Niin siis, okei, tämä oli huonosti selitetty, mutta niin oli se kyllä, se oli huonosti selitetty tässä elokuvassa. Kyllä, joo. Ne oli siis niinku, ne kun ne sielut karkasi siltä äijältä, niin mä olin, että ei vittu. Siis ihan oikeasti 70-luvullakin tehtiin parempia efektejä. Niin huonoja tehosteita, niin kuin lentää sieluja ulos rinnasta tällään, niin huonoja tylsä, paska ja huonosti tehty kyllä. Niin kuin, mä en oikein pysty tästä niin kuin sen enempää sanoa. Kyllä mä sanon, että tämä oli mun ainoa kerta, kun mä tämän tulin. Joo, ei varmaan tarvi katsoa tätä kyllä enää uudestaan. Mutta hieno juttu on se, että mehän katsottiin nyt vasta 2 ensimmäistä. Meillä on vielä 2 jäljellä tässä. Mutta arvosana. Mä annan 1,5 tähteä tällä. Ja se vaan ihan vaan ja ainoastaan siitä, että muutamasta hyvästä veriefektin, practical effectista ja se vankila, se alku siitä vankilasta, kun se pääsi sinne tai joutui sinne. Ja yleensä Andre Dibuhista. Täytyy sanoa semmoinen pieni positiivinen tästä, että se saa ehkä enemmän niinku ruutuaikaa tässä sitten kuitenkin, koska se ei ole niinku sellainen maskeerattu koko ajan, että se pääsee ehkä enemmän pelleille, mutta vittu kun sitä olisi enemmän saatu vielä irti. Ei niin se saanut oikein. Ei oikein. Jäi vähän niin kuin, tiedätkö sä, kutipiippuun. Niin, että se ei tullut. Ja,
Se ei tullut loppuun asti. Niin, ja sitten kun se, siinä ei oikein kauhean selvätä niin sen motivaatio, että miksi sen pitää tehdä tätä, niin kuin, mä en tajua. Mutta siis mä tylsästi vastaan ihan täsmälleen samalla arvosanalla, puolitoista tähteä. Ilman divoffia, ilman paria erikoisteista pilkkiä, taas varmasti puoli tähteä. Niin, ja sitten niinku ei niinku, tosi vaikea ymmärtää, miten tämän kakkosen jälkeen on vielä saatu kaksi jatko-osaa. No. Koska laatu on ainakin taannut sen, että ei vittu missään nimessä. Ei. Mutta se me saadaan pian selville. Sitten meidän Wishmaster-haaste jatkui kolmannella elokuvalla, eli Wishmaster 3 Beyond the Gates of Hell vuodelta 2001, kun tämä oli. Yeah. Joo, ja tämän ohjaajana toimi Chris Angel. Joo. Ei se taikuri, tämä on ihan joku kanadalainen... Kanadalainen teinisarjojen ohjaaja. Joo, siis tästä kyllä huokuu se semmoinen, että tämä on tehty niin kuin siis TV-porukalla. Siis vittu oikeasti. Okei, ennen kuin mennään siihen, niin... Mikä se juone nyt tässä no, on? Niin, joo, siis tässä on ollut, niin kuin, sanotaanko näin, että juonesta sen kummemmin mitään, se timantti löytyy, mutta se timantti löytyy tuolta... High school, siis tämä yliopisto. Joo. Joo, yliopistolla löytyy timantti. Joo, ja sitten tota, se pamahtaa paikalle se ginni ja... Ja sitten tota, hän sitten ottaa semmoisen proffan, professorin ulkoasun siinä. Mm. Eli tässä ei enää ole Andrew Divoffia, vaan joku ihan random äijä. Mm. Ja se Ginnin se maskeerauskin on vähän erilainen. Mutta siis periaatteessa juoni on ihan sama. Siis ne muija, mikä se herätti sen Ginnin, niin sitten tämä Ginni yrittää saada sen se tekemään. Se kolmannen toiveen siltä. Ne, siis Mutta tota, siis suomeksi sanottuna niin kuin, tässä on Wishmaster Goes High School. Niin, goes, vähän niin kuin Scream. Niin. Okei, no yksi uusi asia, elementti tässä oli, niin sehän oli se toivoo yhdessä vaiheessa sen arkkienkeli Mikaelin. Niin kuin, joo. Sen niin kuin, sieltä niin kuin... Ja sitten se aika alussa. Niin. Se tulee niin kuin suojelemaan sitä, mutta niin kuin, siis, vittu, siihen nämä niin kuin, tuoreet ideot loppuu oikeastaan. Siis vittu oikeesti. Se oli ihan ensinnäkin se tyyppi, joka istui, se tuli tähän Divoffin tilalle. Mm. Niin kaverissa on ehkä noin niin kuin, vittu 0% samaa karismaa, mitä Divoffissa. Siis, se oli ihan vitun. Joo. Siis se, sen alleviivauksia piti, sen eleitä piti alleviivata sillä niin kuin tosi paljon. Että jonkun pisti kylmäksi, niin se jäi niin siihen se hihittelemään ja virnuilemaan. Divoffihän ei ollut tommoinen. Joo, ei todellakaan. Siis niin kuin, ei, täysin karisma tyhjiä tämä äijä. Ja siis niin kuin, nimenomaan tämmöinen elokuva tarvisi sen karismaattisen pahiksen tässä, mutta kun tässä ei onnistunut. Ja siis sanotaan vielä näinkin, että siis missään muussakaan näyttelyssä ei kyllä juuri karismaa. Siinä on suorastaan TV-sarja. Siis ainoa, minkä mä sen kaivon, on se vaalea likka, joka näytteli siinä Virgin Suicidesissa. Ne. Mutta kun mä katsoin, että se oli ainoa elokuva tyyliin missä ja sitten... Missä se likka oli näytellyt, oli ihan vittu kaikki maailman teinisarjat eli, läpi. Tyylin Dawson Creekistä kaikkiin. Joo, eli siis nyt puhutaan tästä pääosa niin, naisesta, pääsen roolista. Ja ne muukin oli ihan samaa kaliberia kyllä. Ja sitten näyttää televisioelokuvalta. Joo, siis se näyttää halvemmalta vielä kuin nämä Beverly Hills-sarjat tai Melrose Place-sarjat. Niin, että... Halvemmalta kuin kakkonen, ja se on sinänsä jo saavutus. On. Että niin. Mitäs korepuoli? No... Eihän tässä ollut kakkosessa mitään. Ei juuri ollenkaan, että niinku se toivoi sen sydämen. Nyt taas me, okay, me katsottiin peräkanaa, tämä kakkonen, kolmonen ja nelonen, niin vähän niinku sekoittuu toisiinsa. Mutta mun mielestä tässä kakkossa ei juuri paskaakaan ollut niinku edes tätä gore-puolta. Niinku no siis se plussa, mitä täytyy sanoa, että niinku tässä ei oltu sorruttu sellaiseen tosi halpoihin CGI-efekteihin. Kyllä tässä jonkun verran oli näitä praktikaali-efektejä, mutta tämä ilman muuta olisi kaivannut niinku terotusta tähän juoneen. Eikä niinku sortua niinku just tämmöiseen Scream-tyyliseen ja Dawson's Creek-tyyliseen niinku teinidraaman rakenteluun kyllä. Voi vittu. Ja se kyllä täytyy sanoa, että sitten kun se Novak, joka siis se näyttelijä Novak, joka tota esittää siis sitä hirviötä, niin hirviöosuutta, niin sitten se äijä, kun se ensimmäisen kerran pamahtiin sisään ja sillä oli niin vitu vahva brittiaksentti. Se vähän niin unohtaa sen sinä tässä. Jossain kohtaa, mutta joo, että siis se unohtaa sen oma aksentinsa sinä jossain kohtaa, mutta mä aloin niinku miettiä, että vittu parodia, onko tämä parodia itsestään? Vittuileeko tämä leffa vähän niinku itselleensä?
Siis en osaa sanoa, mutta niin kuin siltä se kyllä tuntuu, että niin kuin on todellakin menty siitä, mistä aita on matalin. Niin kuin. Siis, vittu, ei tällä voi mitään muuta antaa kuin tasan yksi tähti. Joo, niin en mä siis, joo, ja sekin oli kiven alla. Joo, ja siis täällä on niin kuin tosi semmoinen niin kuin raskas filmi. Joo, kyllä se meni niin kuin, että ei vittu. Tässä niin kuin ihan oikeasti, mä arvelin, että tässä ei enää niin kuin puuttunut kuin tämän pääosan esittäjän kuukautiskiertokipu. Niin, joku niin kuin keskustelu siinä. Niin. Tota, me oltaisiin niin kuin saatu kaikki niin kuin mahdollinen semmoinen vitu teenäinen draama, mitä niin kuin nykyään TV on täynnä, niin tämä oli niin just sitä liipalaapaa. Mutta niin. Yksi plussa tässä niin oli. Tai itse asiassa useampikin. Joo. Plus. Tässä oli paljon hyvännäköisiä muijia, jotka on alasti. Joo, siis se kyllä täytyy sanoa, se että niin tämä tissipuoli niin kuin amazing. Todellakin, että niin kuin, mutta vittu, olisi nyt sen korepuolen laittanut kuntoon, niin tällä olisi jotain niin, niin ja, sen puolella niin ajatella. Mutta ja niin kuin, tavallaan, niin kuin, kun meillä on aikaisemmin nyt ollut Ginni, niin kuin, se on ollut siellä niin kuin linnakuntina, ja tässä se esittää yliopiston professori, niin okei, yrittäkää tehdä jotain clever, jotain niin kuin sillä, mutta kun ei todellakaan. Ja sitten siinä on monta hyvää sellaista mahdollista missattu, että esimerkiksi niin kuin, joo, minä toivon, että kaksi maailman kauniita naista olisi rakastunut minuun. Sitten tulee panokohta, niin okei. Okay. Sitten ne niinku vaan niinku puree sitä. Niinku. Olisi niin, vaikka siis tehty sitä kynsiä sen niinku kuoliaaksi. Niin, olisi tehty, että okei, ne alkaa oikeasti panee sitä niin kuoliaaksi. Se alkaa, meni vähän tonne niinku rinnan. Vähän niinku, meni niin sellainen vähän niinku överiksi tämän kanssa. Niin, mutta niin, kun niin jonkun tyylin strapperin käynyt hakemassa ja painannut sen kahtia. Se on ollut mahtava. Mä olisin nauranut ja varmasti niinku pisteitä olisi ropissu. No, mutta multa yksi tähti, niin mitä? Multa tulee yksi tähti, ei sille voi antaa enempää. Ei oikein. Ja siis mä luulen, että mun kanssa ne, jotka edes vähän tätä leffaa on niin kuin nähnyt ja analysoinut, niin on täysin samaa mieltä. No, ainakin mä oon. Mutta hei, tässä tehtiin sillä lailla, että kun me katsottiin nämä peräkkäin, mutta myös elokuvan tekijät oli vähän samoilla linjoilla. Ne teki nimittäin ihan back to back nämä kaksi elokuvaa, joo, kolmosen ja nelosen. Tämä ikinä kyllä povaa hyvää, jos ensimmäinen näistä elokuvista on näinkin heikkotasoinen kuin tämä kolmososa. Mutta tosiaan sitten kolmososa tuli sitten 2002. Joo, ja Prophecy of the Fulfilled. Aika lailla samat tekijät ainakin sitten kameran takana, ja sitten tämä Jin on sama näyttelijä. John Novakki on. Joo, mutta niin kuin sitten on, meillä on ihan uudet päähenkilöt. Tarina on ihan, thank God, täysin uusi. Joo. Eli meillä on tämmöinen nuori pari sitten, ja sitten onko se joku onnettomuus käynyt sitten, että tämä jätkä on joutunut pyörätuoliin. Joo, sitä ei näytetty sitä onnettomuutta, koska mulle jäi aika arvotuksessa ensimmäinen 5 minuutin kuvaus, että miksei edes kuvatti. Mutta sitten siinä on semmoinen asianajaja siinä sitten, joka haluaa niin kuin ajaa sitä asiaa, että ne saa sen vakuutusyhtiön, sen 10 miltsin, mitä ne sieltä pyytää. Ja no, kuinka ollakaan sitten tämmöisen jostain niin kuin rihkamakirstusta löytyy tämä timantti ja kuinka niin ollakaan Ginni taas tulee sinne. Ja sitten se manaa tämän lakimiehen sillä lailla, että tota noin, niin sen pitää nyt sitten saada tämä nainen tekemään nämä 3 toivomusta. Ja ensimmäisessä toivoo, että A, se menee läpi se niiden vaade, ja sitten B, että tämä jätkä pystyy taas kävelemään. Mutta tässä on semmoinen pieni uudenlainen asia, että sitä Jin vähän niin kuin rakastuu tähän muijaan, että se ei halua sitten niin kuin toteuttaa sitä 3. toivetta, mikä se ikinä olikaan sitten. Että, ei kun se oli se, että niin kuin minä rakastuisin sinuun tai jotain. Niin. Siinä tulee semmoinen konflikti, että okei, se ei voi rakastua tähän naamioituneeseen Jinnin, koska tämä jätkä on vielä elossa. Joo, niin oli joo. Eli sen tulee tämmöinen paradoksi ja sitten saapuu helvetti. Mä yritän nyt, siis tää oli vähän sekava juoni. Joo, mä yritän siis, nyt se oli vaikea pysyä mukana muutenkin. Niin. Mä yritän nyt rekonstruktoida tämän juoneen, että koska se ei voi toteuttaa sitä 3. toivetta, niin sieltä helvetistä saapuu sitten vähän niin kuin Jin senopiitteja sitten. Joo, niin oli. Ja myös sieltä tulee se joku, tiedätkö se Terminaattori? Äijä. Niin, se minkä pitää tappaa tämä nainen sitten, että että ei se vahingossakaan toteuta sitä 3. toivetta. Joo, siis tässä on paljon kaikkia aineksia. Niin kuin, siis tämä menee jo niin hylmöksi välillä, että niin kuin, okei, no tämä on tavallaan jo ihan viihdyttävä. Meillä on miekkataistelu, vähän niin kuin Highlanderin tyyli. Se oli näytti oikeasti, että maailman halvimmalta larppauskohtaa. Se tuli ihan toi kummeli mieleen, missä joo, ne, missä joo, ne joo, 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 joo.
Joo, larppauskohtaus oli kyllä. Ja sitten niin kuin, tämä jätkä, mikä näyttelee tätä, mikä Hunter. Siis se oli vittu, ehkä niin kuin paskin näyttelijä. Joo, ja vittu ihan täysin kyrpää äijä. Siis vaikka äijä pystyy kävelemään jo ja tällä, silti se vaan nillittää meneen. Niin, mitä mä tarkoitan se, mikä lähti metsästään niin sitä. Mutta oli sekin kyllä kyrpä se boyfriend. Se vaan valittaa koko ajan kaikesta. Vaikka 10 miltsi tasku, se pääsee taas kävelemään ja mitä kaikki. Sitten siinä oli se hauska kohtaus, kun tämä Hunter-äijä tuli sen miekkaansa kanssa, meni etsiin sitä naista, niin se meni se kauppaan. Se yksi kyseli siltä yhdeltä random mummolta, että missä, tai no ei se nyt ihan mummo ollut, mutta muija sitten niin kyseli, että missä se muija, ketä mä etin siinä, kun sen piti tappaa sen. Niin sitten, no en mä etänyt mitään sitä. Se vaan löi miekalla pääniirtys. Okei, niin kuin, en odottanut, että näin käy. Ja muutenkin korepuoli oli tässä. Oli. Huomattavasti parempi kuin kakkosessa. Leikkasi sen nenänsä irti ja sitten teki poskeen aika vitumuisia viiltoja sille, että veri lensi. Se oli vittu. Joo, se tapahtuu vielä siinä aika alkupuolella, kun se vastapuolen asianajaja sitten tappaa itsensä. Mutta tässä jotenkin kummallisesti on unohdettu tämä Wishmasterin se perusidea, se, että se pitää, että ainoa, miten, aina kun Wishmaster tappaa, hän toteuttaa toiveen niin kirjaimellisesti. Mutta tässä se tuntuu, että se voi tehdä ihan miten se haluaa. Koska joo, kun sehän sitä vittu puhelimen välityksellä, niin sehän niin kuin pisti sen kylmäkseen. Ja siis en mä ainakaan huomannut, että se olisi toivonut mitään. Ja siellä oli muutakin, monta muutakin vähän vastaavaa kohtausta sitten. Sitten välillä se niin kuin joutuu saamaan sen toiveen. Ja en tiedä. Ehkä niitä elokuvan tekijöitä ei ole. No, välillä mennyt ohi silloin. Joo. Ei mitään näitä kiinnosta enää. Ei katsojakaan kiinnosta enää kauheasti. Ja kyllä se vähän niin on. Ei sitä kyllä enää ihan hirveästi jaksanut napata. Mutta se myönnettäköön, että kyllä tämä on parempi kuin 3. On, vitusti parempi itse asiassa. Ja siis ihan niin kuin sen puolesta, että tämä oli verisempi ja tämä oli paljon typerämpi kuin toi. Joo, ja siis oli, tässä oli jo kalkkuna. Niin, nimenomaan. Tässä oli jo kalkkuna sen verran, että oikeasti me naureskeltiin ääneen moneen kertaan, siis silleen, että siis niin kuin kumpa tämä olisi vaan vähemmän sitä, niin kuin sitä semmoista draamayritystä. Vähän niin kuin se periaatteessa niin kuin alkupuolisko, jos sitä voisi vähän niin kuin tiivistää. Jos taas se oli nyt 90 minuuttia, kuten tämä kakkonenkin, niin jos se olisi voinut tiivistää johonkin alle 80 minuuttia, niin tämä saattaa olla jopa loistavakin elokuva, mutta tällaisenään se on vähän kyllä niin kuin kankea kiskonen sieltä alkupäästä, epätasainen. Niin kuin, joo. Mitäs musiikit? Musta tuntuu, että se yksi biisi pauhasi alusta loppuun. Siis joo, siis niin kuin tosi huonot tämmöiset niin kuin 2000-luvun alun niin kuin tämmöinen ihme rockin ja semmoisen ihme niin, ei sentään ihan nu metalli, mutta semmoinen munaton paska. Siis jossain vaiheessa tuli tosi paljon tämän tyylisiä bändejä, tiedätkö, joku Arctic Monkeys tai joku tämmöinen vastaava. Tämän tyylisiä bändejä tuli tosi paljon, niin vittu, mä oon ihan varma, että se bändi on joku näiden tekijöiden kaveri. Varmaan. Ja nyt sitten on viljelty menemään, kun se on tehnyt hyvän biisin. Joo, siis niinku täysin niinku semmoista, niinku, hyvin niinku tolle aikakaudessa tyypillistä, eikä hyvällä tavalla. Ei niin. Ei todellakaan kyllä. Mut mitäs muuta nyt tästä sanoisi? Siis efektit, ne oli ihan ne oli oikeasti ok. Ne oli hyvät, ne praktia-efektit oli kyllä hyvät. Joo. Ja sitten ja se nyt täytyy myöntää, se myönnettäköön se myös, että siis tässä kakkosessa ja kolmosessa tässä oli tämä Ginni, se oli hyvin maskeerattu. Kyllä. Ei mulla ole mitään valittamista siitä. Joo, hyvän näköinen. Joo, mutta numero. No, mä annan sitten numeron, mä annan 1,5. Mä annan saman kuin kakkoselle, mutta tästä eri syistä. Kakkosessa oli niinku, etenkin siinä oli practical effectit silleen. Mutta tässä oli taas se, että tässä tosiaan niin tämä kalkkuna alkoi näkyy, ja se oli mun mielestä hyvä asia, ja ehdottomasti 1,5 tähteä. Mm-hmm. Mä taidan mennä jopa vähän korkeammalle. Mä annan tälle peräti 2 tähteä. Joo. Että niin kuin, ihan vaan siitä, että tämä oli ihan mun mielestä niin kuin, ihan rehellisesti niin kuin, tehty vähän niin kuin, siis sillain. No ei nyt sano, en mä sano, että kieli poskessa, mutta niin kuin mä luulta nämä tekijät on niin kuin lähtenyt tekemään tämän. Okei, ei paljon kiinnosta. Niin, että niin. Vedetään nyt tämä vähän läskiksi. Joko ne ymmärtää tai ei niin. Ihan sama. No mitä sä oot mieltä, niin kun, jos pitäisi pistää Wishmasterit niin kun arvojärjestykseen, niin miten se menisi? Se menee 1, 4, 2, 3. Joo, ei ole mitään muuta. Siis ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Niin. Ne on siis 1, 4, 2, 3, 4 sen takia kakkoseksi, vaikka se on saman arvosanansa, ei kun kakkonen.
Niin ihan vain sen takia tosiaan, että se oli hauska ja tämän parissa viihtyi. Kyllä mä sanon, että siis nelonen on parempi kyllä kuin se kakkonen ihan helposti. Niin. Joo. Mulla on ihan täsmälleen sama järjestys niin. Kyllä tässä. Ja. Kolmonen oli kyllä siis se on niin hirveätä saasta, että sitä mä en, niin kuin, mä luulen, että siihen mä en enää kajo ikinä. Enkä kakkosenkaan. Kyllä mä nelosen taidaan joskus vielä jopa katsoa uudestaan. Mutta hei jes, me tehtiin se Wishmaster-maratoni, se on suoritettu. Mutta entäpä seuraavaksi sitten? Minulla on sinne apassi kaksi vaihtoehtoa sitten. Jos halutaan pysyä Westron videolinjalla, mulla olisi tässä tämmönen tupla feature, kun Hammaslääkäri 1 ja 2 on tämmönen. Vitusti aikaa, kun mä näen kummatkin vittu, se on muuten siisti kanne. Siinä siis oli seuraavaa haastetta. Vai sitten mulla on toinen valinta sitten on. Kiinnostaisiko sinua Paluu Aasiaan 4K Ultra HD Heroic Trio ja sen jatko-osa Heroic Trio Executioner sitten löytyisi Anita Muija, Michelle Yeoh ja ui kovaa. Ai saatana, tämänkin mä oon nähnyt, mutta kyllä me tehdään niin, että ensi kerralla me katsotaan dentistiä. Ja sitten sen jälkeen toivottavasti tää. Eli nyt me ollaan ainakin nämä kaksi seuraavaa. Yes. Jakso ollaan sitten niin kuin varmistettu. Yes. Yes. Näillä mennään, ei mitään. Hei, kiitoksia, että jaksoit katsoa ja seuraavaan kertaan sitten. Kiitos. Bye. Morjes.